yhteiskunnan luteen. Brassi, housuut ja liituraita kuteen. Minä en juo kaatokäni lärviä, minä vedän mienon. Kevyen pelimies humalan. Ja oikein hyvää sunnuntai-aamua, aamupäivää, arvoisat katselijat. Huomatkaa, minulla ei ole krapulaa. Ja tähän on sitten, on sitten syynsäkin tällä kertaa, jälleen kerran. Tivolihan tosiaan meni kiinni, niin kuin viime postauksessa niin mainitsin. Sitä ei enää ole kaikki muistot. No, joka tapauksessa sinä aamuna, seuraavana aamuna, Tivolin viimeisistä bileistä, Globehearteista, herättyäni omasta sängystäni, oloni oli kutakuinkin tämä. Ei vittu. Jumalauta, mitä helvettä. Ei. Nyt kyllä aloitan sen tipattoman. Joo. Aloitin sitten tipattoman helmikuun, kun mulla se on tammikuun. Tästä minulla on jo vitsailtu. Helmikuun on lyhkäisin kuukausi. Se on helppo pitää tipattomana. Katsotaan sitten. Saatan yhtäkkiä innostua opettamaan alkoholin käytön kokonaan. Not! Radiolähetyksiin en ole vieläkään saanut raahattua tätä kameraa, että saisin vähän kuvattua sitä meininkiä sieltä etterin toiselta puolelta, mutta en ole vielä pystynyt siihen. Olen ollut saamaton. Pahoittelen. Mutta eiköhän sekin vielä joku päivä onnistu, niin saadaan sitten oikein siitäkin vähän kuvamateriaalia. Lenkkeilen tosiaan edelleen 3 kertaa viikossa. Käyn salilla 1 kerran viikossa. Varmaan missään näy. Joo, ei näy. Sain tuossa viikko sitten suurin piirtein tietää kesäteatterin roolituksen. Ja minulla on ensimmäistä kertaa vuorossa miespääosa. Ja tämähän on siis varsin iso luottamuksen osoitus, eikä Suomusterven kesäteatterissa Myrskyluodon Maija ensi kesänä tulla katsomaan. Meillä oli katastrofiklubi teatterilla. Sen jälkeen menin hetkeksi istuskelemaan iltaan ja saunomaan yhdelle teatterikaverilleni. Siellähän sitten oltiin ja aivan vielä kotiin ja heittäen siinä välissä 2 kaveria myös omiin koteihinsa. Eikä tässä sen kummempia nyt sitten tähän väliin, että pysykää kanavalla, koitan olla aktiivisempi postausten suhteen ja toivotaan, että mun tipaton pysyy siis ainakin helmikuun ajan ja mahdollisesti pitempäänkin. Eiköhän siinä ollut sitten kaikki tältä erää, nähdään taas, moro!